Please welcome on my behalf as well. My name is Birgitta Vuorinen and I am the chair of the working group which is presenting its results today. And this working group has collected the experiences from the first year of tuition fees here in Finland. And I would like to start with thanks so that I don't forget them. And I would like to thank the working group and also all those members of higher education institutions that have helped us in our work, as well as the international students for sharing their experiences from the first year. Tervetuloa omasta puolestani myöskin seminaariin ja mukava nähdä, että teitä on täällä näin paljon. Eli noin 100 ihmistä on tänään ilmoittautunut paikan päälle ja sen lisäksi meillä on sitten vielä verkkostriimaus ja toivottavasti muutama muukin on vielä sitten siellä yhteyksien päässä seuraamassa tämän päivän keskustelua. Me olemme vuodesta 2016 lähtien seuranneet lukuvuosimaksujen käyttöönoton vaikutuksia Suomessa. Tämä ministeri asetti työryhmän nimenomaan seuraamaan vaikutuksia ja arvioimaan vaikutuksia. Ja tällä hetkellä tässä meidän työssä me ollaan tässä seurantavaiheessa, eli olemme keränneet ensimmäisestä vuodesta kokemuksia sekä korkeakouluilta että opiskelijoilta. Ja nämä tiedot perustuu nyt sitten pitkälti tilastotietoihin, joita meillä on saatavissa erityisesti Vipusen kautta, mutta sitten myöskin opiskelijoille ja korkeakoululle suunnattuihin kyselyihin. Ja tässä päivän aluksi esittelen teille joitakin tuloksia, eli niitä tunnuslukuja, joita tämän ensimmäisen vuoden osalta on kerätty. Ja sitten myöskin käyn läpi meidän työryhmämme havaintoja ja suosituksia siitä, että millä tavalla tulevina vuosina meidän pitäisi kehittää omaa toimintaamme sekä korkeakouluissa, ministeriössä että sitten myöskin yhdessä sidosryhmien kanssa. Niin aloitetaan vaikka tästä aika lailla tutusta kuvasta, joka on suorastaan piintynyt tai piirtynyt verkkokalvoille tässä viimeisen vuosien aikana. Me olemme seuranneet ulkomaalaisten opiskelijoiden määrää suomalaisissa korkeakouluissa tämän 2000-luvun ajan. Ja tässä on tapahtunut huimaa kehitystä. Eli tuolla 2000-luvun alussa meillä on ollut muutamia tuhansia ulkomaalaisia opiskelijoita. Ja niitä on ollut erityisesti kun vuoden 2010 jälkeen enemmän, ja tämä kehitys on ollut nousujohteista koko ajan, mutta niin kuin arvaatte ja huomaatte, niin tuossa 2016 vuoden jälkeen on tapahtunut notkahdus, ja se syy notkahdukseen on lukuvuosimaksuissa. Ja tämä oli hyvin tämmöinen odotettu tulos, eli ihan samalla tavalla kävi Ruotsissa, samalla tavalla kävi Tanskassa siinä vaiheessa, kun lukuvuosimaksut otettiin käyttöön, kun koulutus on ollut maksutonta ennen näiden lukuvuosimaksujen käyttöönottoa. Ja meillähän lukuvuosimaksuja maksetaan siis ensimmäisen syklin ja toisen syklin vieraskielisissä ohjelmissa, eli tarkoittaa siihen alempaan korkeakoulututkintoon tai ylempään korkeakoulututkintoon johtavaa koulutusta. Tohtorivaiheessa kolmannella syklillä näitä maksuja ei ole. Tässä taulukossa on mukana kaikki ulkomaalaiset opiskelijat, eli kaikki ne, jotka opiskelee sinne alempaan korkeakoulututkintoon, ylempään korkeakoulututkintoon tai tohtorin tutkintoon. Ja tämä on luku, jota yleisesti käytetään, eli Suomessa on tässä 2015 vuoden paikkeilla ollut yli 20 000 ulkomaalaista opiskelijaa. Ja tällainen tavoite asetettiinkin kansainvälistymislinjauksissa, jotka tehtiin vuonna 2009, ja silloin tavoitteeksi asetettiin nimenomaan tämä noin 20 000 vieraskielistä ulkomaalaista opiskelijaa suomalaisissa korkeakouluissa. Eli tavoite saavutettiin, ja pieni notkahdus on nyt tapahtunut. Katsotaan vähän tarkemmin sitten vielä alempaan ja ylempään korkeakoulututkintoon johtavaa koulutusta. Eli siellä tämä määrä on ollut tuossa vuoden 2015-2016 paikkeilla niin yli 17 000. Tästä on nyt siis vähennetty nämä kolmannen syklin, eli tohtorivaiheen opiskelijat. Ja tässä tämä notkahdus näkyy sitten luonnollisesti vähän suurempana kuin äskeisessä kuvassa, joka kuvasi tätä meidän koko opiskelijamäärää.
Et kun katsotaan uusien ulkomaalaisten opiskelijoiden määrää suomalaisissa korkeakouluissa, niin tässä tämä vuosi 2016 näkyy käännekohtana. 2016 maksut saatiin ottaa käyttöön, mutta kovin harva korkeakoulu niitä silloin vielä otti käyttöön. Ja tämä varsinainen niin kuin käännekohta on sitten tässä viime syksyssä, eli syksy 2017, jolloin elokuussa sitten nämä maksut tuli ottaa käyttöön. Ja tässä tämä opiskelijamäärän vähennys näkyy, eli sieltä noin 5500 opiskelijasta määrä on laskenut sinne alle 4200 uuteen opiskelijaan. Mistä meidän uudet ulkomaalaiset opiskelijat sitten tulevat? Eli tässä näkyy myöskin hyvin tämä kehitys, eli meillä on erityisesti ulkomaalaisia opiskelijoita tullut EU-etäalueen ulkopuolelta. Eli suurin osa suomalaisissa korkeakouluissa opiskelevista ulkomaalaisista opiskelijoista on EU-etäalueen ulkopuolelta. Ja nyt on aika luontevaa, että 2017, kun nämä maksut otettiin käyttöön, niin se määrän väheneminen näkyy erityisesti niissä, jotka on lukuvuosimaksuvelvollisia, eli EUn ja etäalueen ulkopuolelta tulevissa opiskelijoissa. Jonkunnäköistä vaikutusta on ollut myöskin sitten siihen, että mistä korkeakouluihin haetaan, mutta meillä on pitkään ollut hyvin samat maat tässä 10 kärjessä listalla. Ja yliopistoihin haetaan erityisesti Pakistanista, Nigeriasta, Kiinasta, Ghanasta, Venäjältä, Intiasta, Bangladesista ja Vietnamista. Iran ja Nepal on myöskin tässä 10 suurimman joukossa. Ammattikorkeakouluihin vastaavasti Nigeriasta, Nepalista, Venäjältä, Virosta, Vietnamista, Bangladesista, Ghanasta, Keniasta, Pakistanista ja Kamerunista. Eli tässä on nyt nämä 10 maata, joista on suurin osa hakijoista. Tässä vaaleammalla palkilla on kuvattu hakijamääriä ja sitten tummemmalla palkilla valittujen määriä. Eli ihan samalla tavalla tämä jakauma ei noudata yliopistopuolella eikä ammattikorkeakoulullakaan sitä, että mistä haetaan eniten, sieltä myöskin sitten valitaan eniten, vaan tässä on sitten maiden välisiä eroja. Ja kiinalaiset ja venäläiset opiskelijat on sitten näiden niin kuin yleisimpien kansalaisuuksien joukossa. Miksi meillä pienellä Suomella, jolla on aika kummallinen kieli ja muutenkin vähän erikoislaatuiset olosuhteet näin niin kuin maailman mittaluokassa, on kylmää ja märkää ja marraskuuta riittää monta kuukautta, niin minkä takia myöskin sitten Suomi houkuttelee? Yksi syy siihen on se, että meillä on paljon vieraskielistä koulutustarjontaa. Muistelen aika kauas taaksepäin pitää kyllä muistella, mutta muistelen, että Hollannin kanssa ollaan niin kuin kilpailtu ykkössijasta siinä, että missä on eniten vieraskielisiä koulutusohjelmia. Ja tässä näkyy nyt lukuvuoden 2017-2018 tilanne. Meillä on näitä vieraskielisiä ohjelmia reilusti yli 300. Ja eniten näitä ohjelmia on Aalto-yliopistossa, Helsingin yliopistossa, Oulun yliopistossa, Itä-Suomessa, Tampereella, mutta hyvin tasaisella välillä siinä tulee sitten muutkin yliopistot perässä. Ammattikorkeakouluissa vastaavasti ohjelmia on runsaasti ja eniten näitä ohjelmia on sitten meidän Haaga-Helia ammattikorkeakoululla, Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoululla, Metropolialla, Satakunnassa, Laureassa, Tampereella ja siitä sitten on muutaman ohjelman lukumäärällä tulee sitten vielä liuta ammattikorkeakouluja perässä. Eli tämä hyvä koulutustarjonta kertoo meille siitä, että vieraskielistä koulutusta on paljon. Niitä on sekä ammattikorkeakouluissa siellä ensimmäisellä syklillä, eli alempaan korkeakoulututkintoon johtavassa koulutuksessa, vähemmän sitten ylempään ammattikorkeakoulututkintoon johtavassa koulutuksessa ja yliopistoissa vastaavasti toisinpäin. Eli yliopistoissa se suurin osa ohjelmista on siellä maisterivaiheen koulutuksissa ja aivan muutama sitten alempaan korkeakoulututkintoon johtavana. Tarjontaa on paljon ja ohjelmia on paljon ja aika
niin kuin yleisesti voisi sanoa, että sitten kun ruvetaan miettimään lukuvuosimaksuja ja apurahoja, niin käytäntöjä on yhtä monta kuin on ohjelmaakin. Eli jokaisella ohjelmalla, jokaisella ammattikorkeakoululla on omat käytäntönsä näissä. Mutta jotain tämmöistä yhteistä näistä voi myöskin kertoa ja koota. Eli lukuvuosimaksujen suuruus vaihtelee siellä noin 2 100–18 000 euron välillä. Ja tämä riippuu siitä, että millä syklillä nämä koulutukset on, onko ne alempaan korkeakoulututkintoon vai ylempään johtavia. Eroja löytyy myöskin tästä, mutta pääosin ne asettuu sinne 8 000–10 000 euron väliin. Apurahoja maksetaan noin 25–100% maksuvelvollisista eri korkeakouluissa. Tämä viittaa nyt siis siihen, että niin kuin kuinka monelle näistä lukuvuosimaksuvelvollisista apurahoja maksetaan. Osa korkeakouluista maksaa sit myöskin elinkustannuksista tai elinkustannuksia varten apurahoja, eli ei pelkästään apurahaa siihen lukuvuosimaksuun kattamiseen, vaan muuhunkin. Ja usein nämä apurahat kattaa 10–100% lukuvuosimaksuista. Ja tämä on oikeastaan yksi tämän työryhmän havaintojakin. Eli aika paljon oli niitä korkeakouluja, niitä ohjelmia, joissa iso osa opiskelijoista sai sitten myöskin tämän 100% lukuvuosiapurahan, eli niin kuin käytännössä vapautuksen lukuvuosimaksuista. Eli noin 3/4 kaikista maksuvelvollisista sai apurahaa ja noin 1/4 maksoi sitten täyden lukuvuosimaksun, jonka suuruus siis vaihteli ohjelmittain ja korkeakouluttaa. Kaiken kaikkiaan korkeakoulut ilmoittivat, että heillä olisi jäänyt niin sanotusti viivan alle, eli tuloina noin 2,7 miljoonaa euroa vieraskielisen koulutuksen kehittämiseen. Ja tässä yhteydessä me huomattiin, että laskutapoja on myöskin hyvin monenlaisia siellä ammattikorkeakouluissa ja yliopistoissa. Eli tämän selvittäminen, että mitä viivan alle jää, oli aikamoinen harjoitus. Ja seuraavaa kierrosta varten täytyy vähän yhtenäistää käsityksiä ja käsitteitä ja varmaan niitä tapojakin, joilla tätä asiaa seurataan. Se oli yksi näistä havainnoista, joihin mä tässä seuraavaksi menen. Eli tässä lopuksi esittelen vielä seuranta- ja arviointityöryhmän johtopäätöksiä ja kehittämisehdotuksia. Nämä on teille monelle varmasti aika tuttuja, jotka tunnette korkeakoulujen KV-linjauksia esimerkiksi. Ja näistä 10 meidän suosituksestamme tai johtopäätöksestämme, niin moni on tosiaan näistä KV-linjauksista tuttuja. Me emme ole yrittäneet keksiä pyörää uudestaan, vaan korostaa niitä asioita, jotka myöskin tämä työryhmä koki tärkeänä. Eli nämä on sellaisia asioita, joita meidän mielestämme pitäisi saada parempaan kuosiin lähitulevaisuudessa. Mä huomaan, että sieltä takarivistä nämä meidän pienellä kirjoitetut ja pienellä präntätyt tekstit eivät näy, mutta älkää huolehtiko, että saatte nämä diat jälkikäteen ja verkossa myöskin on tänään julkaistu tämä meidän työryhmän raportti ja tietoa näistä löytyy ministeriön verkkosivuilta sitten myöskin, kun googlaa Minedu ja lukuvuosimaksut, niin sieltä löytyy. Näistä johtopäätöksistä lyhyesti. Eli työryhmä katsoo, että korkeakoululla tulisi olla selkeämpää tavoitteen asettelua. Eli strategisella tasolla tulisi määritellä myöskin nämä laadulliset tavoitteet, mutta sen lisäksi myöskin määrällisiä tavoitteita, ja niitä voisi asettaa sekä ohjelmille, opiskelijoille että lukuvuosimaksujen tuotoille. Nyt tosiaan kun tämä ensimmäinen vuosi ihan ymmärrettävistä syistä oli niin kuin tämmöinen kokeiluvuosi, ja tavallaan semmoinen vuosi, jolloin haettiin oikeaa tasoa apurahojen ja lukuvuosimaksujen välille, haettiin uudenlaisia käytäntöjä, mietittiin markkinointia ja tähän liittyy monta sellaista asiaa, jotka on korkeakouluille uusia, jotka on opiskelijoille uusia ja paljon tässä oli mietittävää, mutta sitä voisi edistää, niitä käytäntöjen yhtenäisyyttä voisi edistää se, että korkeakouluilla olisi myöskin niin kuin selkeästi asetettuja tavoitteita.
Lukuvuosimaksujen käyttöönoton tavoitteena oli koulutusviennin esteiden poistaminen ja korkeakoulujen rahoituspohjan laajentaminen. Ja kun nämä lukuvuosimaksut otettiin käyttöön, niin aika moni pelkäsi, että se tänne tulevien hakijoiden määrä romahtaa ja koulutuksessa aloittavien määrä myöskin romahtaa. Näin oli käynyt tosiaan Ruotsissa ja Tanskassa, ja se notkahdus oli aika suuri. Että puhuttiin niin kuin 50-60% ja vähän samaa odoteltiin Suomessakin. Mutta hallituksen esityksessä, jossa tätä myöskin pohdittiin, ei uskallettu tehdä mitään niin kuin määrällisiä arvioita, mutta oletettiin, että jos määrä tipahtaisi noin kolmanneksella, siis koulutuksessa aloittavien määrä, niin vaikutukset olisivat näin. Nyt sitten ensimmäisen vuoden kokemusten perusteella huomattiin, että noin neljäsosa verran koulutuksessa aloittavien määrä tästä niin kuin lopulta notkahti. Yksi syy siihen saattaa olla, että niin kuin meillä on ollut sellaisia käytäntöjä, että kun vaikka lukuvuosimaksu on ollut 10 000 euroa, niin melkein kaikki opiskelijat ovat sitten saaneet sen 10 000 euron apurahan myöskin. Eli käytännössä meillä on ollut tässä rinnakkain sekä maksullista koulutusta, eli lukuvuosimaksuja on jossain määrin peritty. Se lukuvuosimaksujen ja apurahojen suhde on ollut sellainen, että siitä on jäänyt korkeakoululle myöskin tuottoa, mutta aika monessa korkeakoulussa on sitten myöskin sellainen tilanne, että niin sanotusti viivan alle ei jää, eli myöskin näitä elinkustannusapurahoja on sitten maksettu näiden 100% apurahojen päälle. Ja tämä tietysti haastaa nyt korkeakouluja. Me ollaan tavallaan samassa tilanteessa, kun oltiin lukuvuosimaksujen kokeilun aikana. Eli on tarjolla sekä niin kuin maksullista koulutusta että käytännössä maksutonta. Ja korkeakouluille markkinointimielessä ja myöskin hakijoille sitten niin kuin vertailumielessä, niin tämä on aika haastava tilanne. Ja sen vuoksi ehdotamme, että korkeakoulut uudistaisivat lukuvuosimaksuja ja apurahojen kokonaisuutta vastaamaan lain tarkoitusta. Ja lain tarkoitushan oli se, että lukuvuosimaksuista jää korkeakouluille sinne vieraskielisen koulutuksen kehittämiseen myöskin rahaa. Eli tämä on tapa laajentaa rahoituspohjaa, tapa tuoda lisää resursseja vieraskielisen koulutuksen ja koulutuksen kehittämiseen yleensä. Nämä apurahakäytännöt myöskin vaihtelevat suuresti, joten työryhmä katsoo, että olisi parempi, että korkeakoulut keskustelisivat enemmän näistä käytännöistä ja loisivat mahdollisimman yhtenäisiä käytäntöjä. Yhtenäisiä apurahaohjelmia ei myöskään ole syntynyt markkinoinnin tueksi, ja me ehdotammekin, että mietittäisiin myöskin tämmöistä kansallisen apurahaohjelman käynnistämistä. Ehdotamme myös, että näitä aikatauluja, hakuaikatauluja ja paikan vastaanottamisen aikatauluja ja myöntämiskäytäntöjä yhteensovitettaisiin, ja siinä voidaan tehdä paljon yhteistyötä sekä korkeakoulujen kesken ja sitten myöskin opetushallituksen avustamana. Lukuvuosimaksuja ja apurahoja koskevan tiedon tulisi olla helposti ja oikea-aikaisesti saatavissa korkeakouluista ja keskitetyistä palveluista. Näitä keskitettyjä palveluja meillä on muun muassa opintopolku.fi ja Study in Finland. Ja näitä meidän tulisi hyödyntää myöskin sekä tässä niin kuin markkinointimielessä ja sitten niin kuin Suomen niin kuin käytäntöjen kuvaamisessa. Ja silloin kun korkeakoulut käyttää näitä kaupallisia toimijoita, eli markkinointiapua maailmalla, niin korkeakoulujen on hyvä muistaa myöskin se, että ne vastaa sitten sen käyttämänsä kaupallisen toimijan lupauksiin ja lupauksista. Eli tässä on hyvä olla tiiviissä yhteistyössä sitten näiden kaupallisten toimijoiden kanssa ja tehdä selväksi se, että mitä ne voivat luvata, kuinka paljon sitä korkeakoulutustarjontaa itse asiassa on. Ja myöskin sitten se, että näihin korkeakouluihin voi hakea aina myöskin maksutta. Eli että meillä lain mukaan niin korkeakouluihin hakeutuminen on maksutonta. Ja nämä hakemuksen käsittelymaksut, jotka olivat hetken käytössä, niin niitä koskeva lainsäädäntö on kumottu. Eli itse siitä hakuprosessista ei näitä hakemuksen käsittelymaksuja hakijoilta voi enää periä. Sen lisäksi me vielä suosittelemme tiivistyvää yhteistyötä koulutusmarkkinoilla pärjäämiseksi. Eli tässä olisi syytä vielä esimerkiksi lisätä erilaisten verkostojen yhteistyötä ja muiden yhteistyörakenteiden toimintaa, jotta sitten saadaan myöskin tätä suomalaisen koulutuksen näkyvyyttä maailmalla parannettua.
Yksi keskeinen huomio tästä meidän opiskelijakyselystä oli se, että opiskelijat kokee, että opiskelun aikana ei ole riittävästi mahdollisuuksia opiskella suomen ja ruotsin kieltä, eikä myöskään integroitua suomalaisille työmarkkinoille esimerkiksi harjoittelun kautta. Eli edelleenkin kehitettävää riittää tässä niin kuin suomen ja ruotsin kielen tarjonnassa ja sitten harjoittelumahdollisuuksien parantamisessa, mutta myös muissa tavoissa, joilla sitten integroidaan opiskelijoita sekä korkeakoulun että suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja tässä myöskin sitten roolia on monella toimialan alueella, korkeakouluilla, opiskelijajärjestöillä ja niin edelleen. Mutta erityisesti tämä kielitaidon merkitys selkeästi korostuu ja siinä me tarvitaan varmaan yhteisiä ponnistuksia. Kahdeksantena suosituksena suosittelemme, että korkeakouluissa myöskin on näitä palveluja sillä tavalla, että meidän kansainväliset opiskelijat, mutta samalla tavalla tietysti henkilöstökin kokee olevansa mukana siinä korkeakoulujen työssä ja toiminnassa ja on mahdollisuus osallistua siihen myös muulla kuin suomen ja ruotsin kielellä. Ja yhdeksäs kohta koskee sitten havaintoa, joka liittyy tähän maahantulon lupakäytäntöihin. Meidän kyselymme mukaan sekä korkeakoulujen näkökulmasta että opiskelijoiden näkökulmasta nämä maahantuloon liittyvät lupakäytännöt ovat pääosissa toimivia. Ja se, mihin niin kuin erityisesti kohdistui sitten kehittämistoiveita, oli nämä jatkoluvat. Julkisessa keskustelussa on nyt sitten myöskin ollut viisumikäytännöt. Eli kehitettävää toki riittää. Ja sen vuoksi olisikin tarpeen tiivistää sitten korkeakoulujen opetuskulttuuriministeriön, opetushallituksen, ulkoministeriön sekä maahanmuuttoviraston yhteistyötä niin, että saadaan nämä maahantuloprosessit entistä sujuvammiksi. Meidän viimeinen suosituksemme liittyy asiaan, jonka tuossa alussa jo otinkin esille, eli meidän työryhmän työ on ollut mukavaa. Ja erittäin kiinnostavaa, mutta myöskin haastavaa ja haasteelliseksi sen on tehnyt tosiaan se, että meidän niin kuin tilastointikäytännöt ja tietopohja ei välttämättä vielä tukeneet tätä meidän tiedonkeruuta. Eli meillä riittää kehitettävää sitten tässä tiedonkeruussa ja sitä kehitettävää riittää varmasti myöskin siellä korkeakoulutasolla, mutta erityisesti sitten kansallisesti. Ja sen takia olisi hyvä myöskin sitten yhtenäistää näitä käsitteitä. Ja ihan nollasta ei tarvitse aloittaa. Eli meillä on korkeakoulujen kanssa ja K-tukiryhmä on auttanut tässä ja CSC on itse asiassa tehnytkin jo tällaista niin kuin yhtenäistä käsitteistöä. Ja mä en tiedä, kuinka moni teistä nämä tuntee, mutta tässä käsitteistössä on muun muassa niin kuin mietitty sitä, mitä tarkoittaa lukuvuosimaksuvelvollinen, mitä on maksusta vapauttaminen, mitä tarkoittaa se, että maksu on maksettu ja niin edelleen. Eli ihan nollasta tosiaan tätä työtä ei tarvitse aloittaa. Ja tähän loppuun oikeastaan vielä sitten semmoinen ajatus tai ajatelma siitä, että me ollaan tässä nyt aika monia asioita mitattu ja välttämättä kaikki ne asiat, joita on mitattu, niin ei kiinnosta ihan kaikkia tahoja. Meitä työryhmänä meidän ne kiinnostivat ja me tullaan jatkamaan sitten sitä tiedonkeruuta tässä vielä tulevina vuosina. Toistetaan korkeakoululle suunnattu kysely ja opiskelijoille suunnattu kysely. Seurataan näitä niin kuin tunnuslukuja, tilastotietoja, mutta erityisen kiinnostuneita ollaan sitten niistä kokemuksista, joita sekä korkeakouluilla että opiskelijoilla on. Ja tänään meillä on hyvä mahdollisuus nyt sitten vaihtaa niitä kokemuksia. Eli millä tavalla lukuvuosimaksujen käyttöönotto on korkeakoulujen mielestä sujunut, millä tavalla se on sujunut opiskelijoiden mielestä, miltä se maailma näyttäytyy meidän ulkomaalaisten opiskelijoiden näkökulmasta. Ja tämän päivän ohjelmassa meillä on myöskin runsaasti aikaa sitten keskustella, erityisesti lounaan jälkeen, kun esillä on nämä meidän viimeiset 10 suositusta tai viimeksi esittelemäni 10 suositusta ja niiden pohjalta käydään sitten keskustelua työryhmissä. Mutta näillä sanoilla tervetuloa vielä kerran ja tästä päivä jatkuu ohjelman mukaisesti. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia, Birgitta.